uran toiseksi paras työntö. Karsinassa tuli vielä parempi, joten kapasiteettia riittää. Nyt sitten vastaus Nelsonille, joka tällä hetkellä on tasoissa Arsin kanssa samalla tuloksella, mutta Nelsonilla toiseksi paras tulos 20.53 ja Arsille toivottavasti se 21.20 jää nyt toiseksi parhaaksi. Eli metrausta lisää, saa mennä vaikka metri vai mitä. Panetko Anttiin, Antero? Et pane, vaan nyt Arsi Harju latausta tähän työntöön ja anna mennä. Suomi on kerran saanut kuulan työnnössä olympiakultaa, mutta siitä on 80 vuotta. Silloin nimi oli Ville Pörhölä ja nyt lähtee ja menee taas sinne aivan samaan kohtaan. Kyllä mies on osannut ajoittaa kuntonsa. Ensin Kalevan kisoissa tuli vapauttava tunne siitä, että kaikki on kohdallaan. Karsinoissa oma ennätys. Finaalikierroksen alkuun 21.20. Ja nyt on kysymys siitä, meneekö sentillä pidemmälle. Menee yhdeksällä. 21.29. Onpa kova mies kilpailemaan nyt tämä meidän poikamme Arsi Harju. Ja nyt tarvitaan sitten jälleen muilta niitä vastauksia. Yhdeksällä sentillä Harju pistää paremmaksi. 21.29. Ainoastaan 10 sentin päässä aamukarsinnan ennätyksestään, ja muistetaan nyt se Suomen ennätyskin Soren just Tolberin 21.69 ja vuodelta 79, eiköhän saman tien täällä Sydneyn pimenevässä illassa pistetä sekin sinne kuuluisaan romukoppaan.